No niin, nyt ollaan täällä Kiuruväellä. Kiuruväellä ja... On täällä. Lähet... Mä ollaan asun Lette. No niin. Sinä ees. Pistähän tuohon. Ei minä kyllä juo. Missä? Ei minä kyllä juo sitä, mutta... Se olisi parempi juo. Sopa... viimeiset rahat käytetty. No akka sua piuossa. Akka sua piuossa ylös. Joo, täällä on Kiuruväen Jonne porukka. No niin. Kiitoksia. Tässä niitä nyt on. Kiitoksia. Mikä se tämä kortsuja? En minä kyllä käytä kortsuja, mutta... en minä kyllä käytä niitä, mutta... Saattaa tulla vahinkolla aukeasta. Mutta jos joskus tullut on aito jättää vierasta, niin sitten... Tuossa on vielä... Siinä on vielä kortsuja. Saat rahaa. No niin. Vattu. Vielä saa polttaa. Pol. Pistä tuohon kättä. No niin. Eivät pussia kehtottuu. Mitä? No sinähän oot suonut jo. Tulosta, kato tulostimilla niin toinen siitä. Voi näitä Kiuruväen poikia. Nyt on Kiuruväsi käyty. Yllättävän paljon sitä tämmösen räklänpaskan kokoisin, niin kyllä on porukkata.